Tässä koulutusvideossa käydään läpi sitten tilanteet, joissa joudutaan jatkoajalle tai jopa 7 metrin heittoihin. Tässä nähtävillä olevassa ottelussa varsinainen peliaika on päättynyt 2-2. Ja täällähän on tämä vaihde puoliaika nappi, josta aukeaa sitten nämä muut ensimmäinen puoliaika, toinen puoliaika. Ja käsipallossahan jatkoaikoja on 2 ja sitten tulee 7 metrin heitot ja kummatkin jatkoajat jakautuvat 2 jaksoon. Sen takia tässä on ensimmäisen jatkoajan ensimmäinen jakso, ensimmäisen jatkoajan toinen jakso. Jos tämän jälkeen on peli vielä tasan, nämä on siis pituudeltaan 5 minuuttia, 5 minuuttia, 5 minuuttia. Jos tasan, niin jatketaan toiselle jatkoajalle. Pelataan siis sekä ensimmäinen että toinen jakso toisesta jatkoajasta. Pituudeltaan 5 minuuttia myös per jakso. Ja jos tämän jälkeen on vielä tasan, niin sitten mennään 7 metrin heittoihin. Nyt toinen puoliaika päättyy 2-2. Mennään ensimmäiselle jaksolle. Käynnistetään pelikello. Tässä ei tule maaleja. Mennään ajassa eteenpäin. Päivitetään aika. Katsotaan, mitä mä laitoin sinne ajaksi. Nyt laitoin pikkasen liikaa. Näin oli tarkoitus. Käynnistetään pelikello. Ja kun 5 minuuttia tulee täyteen, niin se automaattisesti sammuu. Eli tässä pelataan joka tapauksessa vielä se toinen jakso. Oli tilanne mikä hyvä, se käynnistetään pelikello. Laitetaan tänne vaikka maaleja vähän. Toinenkin joukkue. Katsotaan se tapahtumatiedot. Tässä näkyy nämä toinen puoli. Sitä luetaan täältä alhaalta ylöspäin, että on helpompi käydä tarkistamassa viimeisiä tapahtumia, mitä on tehnyt. Ja tämäkin päättyi näin, kuvitellaan näin. Toisen jatkoajan ensimmäinen jakso lähtee käyntiin. Ei tule maaleja. Toisen jatkoajan toinen jakso. Käynnistetään se pelikello. Täältä 1 maali. 4-3. Toinen maali. 4-4. Laitetaan kello taas sinne loppuun. Ja päättyy 5 minuuttiin. 4-4. Ensimmäisen kerran käsipallon historiassa siirrytään 7 metrin heittoihin. Tästä näin. Joten ennen kuin menen tuohon, niin mä näytän tässä näin. Tässä on pelin aikana tulevat 7 metrin heidot. 7 metriä onnistuu, 7 metriä epäonnistuu. Ne ovat tässä näin. Nyt kun painetaan 7 metrin heitot, näin, niin tänne aukeaa 7 metrin heitot maali, 7 metrin heitot epäonnistui. Eli käytetään näitä kategorioita tässä tai valikoita tässä 7 metrin heittojen osalta. Koska silloin saadaan näin pallukoihin myöskin ne merkinnät, että vihreä maali ja punainen ei maali. Kotijoukkue aloittaa. Näin. Ja tässä nähdään, että se jakso vaihtui. Kellohan ei käy tällä, mutta 7 metrin heitot ja ensimmäinen maali tuossa. Ja täällä näkyy vihreä pallu. Toinen, tässähän 5 heittää molemmista ensin ja sitten sen jälkeen pareittain, jos edelleen tasan. Ja sitten täällä epäonnistuu välillä joku. Samoin täällä. 2 heittoa molemmilta. Täällä tulee maali. Täälläkin tulee maali. 6-6. Eli käsipallossa maalit lisääntyvät 1-1 tuonne lopputulokseen sitten. Ja myöskin, jotka 7 metrin heitossa tekevät maalit, saavat siitä tilastomerkinnän. Eli ne saavat tilastoihin nämä tapahtumat. 3-3 oli tilanne. Nyt täällä epäonnistutaan. Ja täällä vastustaja onnistuu. Mä lätkin näitä aika nopeasti, että jos vahingossa tulee sama tekijä, niin ei tietenkään voi ensimmäisessä 5 heitossa olla. Korjataan tosta tuo kaveri oli tehnyt jo. Näin. Viimeiset heitot. Ja täällä tekee maalin. Ja vieressä joukkueen kaverikin tekee maalin.
Ja näin se päättyi. Tuomari viheltää pelin poikki. Ottelun lopputulos 7-8. Tasoherrat voitti. Yleisömäärä merkataan. Ja päätetään otteluseuranta. Hassilla oli vielä tapahtumia lähettämättä. Kokeillaan uudestaan. Nyt tuli taas tämä tähtipelaat, eli nämähän on vain SM-ottelussa, ei missään muualla. Mutta tässä testiversiossa kaikki ominaisuudet käytössä, sen takia nämä täytyy merkata tähän. Ei jäädä siihen sen enempää. Tämä ottelu päättää kirjauksia siitä ottelun tilaan ja niin edespäin. Haluatko päättää kirjauksen? Kyllä.